Morjesta, se olisi Tuomas tässä tervehdys. Tällä videolla olisi tarkoitus päivittää tämä tähän näin. Ja mikä tämä päivitys on, eli Wheelstand Pro päivitetään tuommoisen retkimalliin ajotuoliin G29 Logitechin ratille ja polkimille. Tarkoituksena olisi parantaa pikkusen ajoasentoa ja tietenkin viilata niitä kymppejä pois tuolta radalta. Ja mikäs tässä, otetaan semmoinen pikku historiikki, että muutama viikko sitten innostui ajamaan taas Gran Turismo 7 pikkusen innokkaammin. Ja siellä tuli hyviä kisoja ohjaimella ja päässyt semmoisen kilpailemisen makuun ja tiukkaa niin kilvaa ajoa. Ja tietenkin hän sinne luonnostaa sitten jossakin vaiheessa aina se ratti alkaa polttelemaan. No, pari viikkoa sitten alkoi polttelemaan niin paljon, että hommasin ton Logitechin, ratin ja polkimet ja siihen sitten ton tellingin. Sitten tuli viime viikon loppu. Menin kaverilla käymään ja siellähän on sitten PlaySeat, eli tämmönen vähän tukevampi kiinteä peliständi tai rattiständi. Ja siinähän se ajaminen tuntui niin tosi hyvältä, tosi tukevalta, tosi nopealta. Niin. Eihän se enää sitten itsellekään tämä pelkkä standi riitä, vaan sehän pitää saada oikea tuoli. Itsellä ei ole tilaa sellaiselle isolle kiinteälle jakkaralle, joten on tyydyttävästi tämmöiseen kokoon taittuvaan retkimalliin, mutta tästä on ihan hyviä arvosteluita kuullut ja yhdellä kaverilla onkin tämmöinen näin, niin sieltäkin varovaisia kehuja tuli, niin saas nähdä. Mutta eikä sinne mitään, hyökätään tosiaan tämän jakkaran laatikon kimppuun ja tämä on tosiaan haettu verkkokauppa.comista ja heidän tätä omaa Blackstorm-tuotesarjaa. Hinta jossain 140 euron tienoilla, eli aika kohtuuhintainen niin kilpailijoihin nähden. Katsotaan, että näkyykö se sitten tuossa tuotteen laadussa jotenkin. Videon lopussa sitten vaan semmoinen nopea yhteenveto, että minkälaiset on ensivaikutelmat ja tuntuuko tämä paremmalta kuin sitten tämmöinen pelkkä standi. Jeps. Ja nyt olisi kuule standi ollut käytössä muutaman päivän ja se on tullut nyt laitettua tässä esille ja pakattua tälleen kanssa muutaman kerran. Että jonkunlaisia kokemuksia myös tästäkin puolesta. Ja tähän taittuu tosiaan kohtuun näppärään pakettiin. Se pitää muistaa, että tässä on kuitenkin yllättävän paljon painoa, että se pääsee yllättäen, kun se on tosiaan on noin ratit ja polkimet taas kiinni, että se ei ole ihan niin kevyt, niin kuin mä oon sieltäkin kuvitellut se olevan. Mutta se nyt ei ole ongelma, kun sen tiedostaa. Se mikä tässä kannattaa sitten tälleen, kun se taittelee nippuun, niin ottaa huomioon, niin on se, että tähän lävähtää auki loppuseltaan aika helposti. Ja tähän on sitten hyvä olla jotain niinku tommosia velcro-strappeja, millä sen sitten saa kiinni tai jotain muuta remmejä, että sitä pystyy sitten turvallisesti liikuttelemaan. Tässä on kuitenkin semmoinen mahdollisuus, että siinä litistää sormet aika helpostikin niin tätä liikutellessa. Mutta nyt olisi tarkoitus laittaa tämä ajokuntoon, kuvataan se äkkiä ja käydään sitten vähän lävitse, että mitä muita kokemuksia tästä on. Mutta mulla on tosiaan tuossa ollut tuommoinen pikku remmi, jolla on sitten noin polkimet ollut tuossa
niin seiftattuna ja niin tuolla on toinen remmi, mikä pitää nyt tämän tuolin yläosan nipussa ja tämähän tosiaan nousee tuosta laittaa noin alas. Tää selkänoja lähtee aika helposti irti, että tuo yläosa tuosta selkänojasta, siinä ei haettaisi vaikka siinä olisi joku lukitus, mutta kyllä sen kanssa selviää, kun sen tiedostaa. Paitsi että helposti käy näinkin. Ja sitten mulla on toi itse ratti tossa ollut vähän irtaalla. Sitten mä oon tykännyt ajaa tällä tässä alimmassa asennossa. Eli täältä löytyy täältä käsinojista muutama asento, korkeus mihin sitä voi niinku asetella, mutta käytännössä on itselle ollut toi matalin asento sit kuitenkin se parhaimmissaan luontevimman ajoasento. Mut nyt se käytännössä on niinku jo ajo valmis, että niin aika nopeasti, helposti sen saa. Ja tosiaan tämähän sitten nousee tää itse rattimoduuli tästä edestä ja sitten tänne penkkiin pääsee istahtaan tolleensa ja sitten ei muuta kuin kierroksia tauluun vaan. Tosiaan tuosta tietenkin pienet säädöt vielä tolleen, niin sitten on penkki niin kuin ajon valmis, että tietenkin rattiin sitten vaan virrat ja muutenkin se paikalleen. Mutta käydään vähän lävitte sitten kohta vielä noit ominaisuuksia ja muuta ja huomioita. No niin, tässä on otettu tämmönen pikkunen aikahyppy eteenpäin ja muutama viikko on tullut ajettua nyt tällä Blackstorm Cockpit Essential ajotuolilla ja olisi aika niin ottaa pikkusen pakettiin nuo ajatukset ja kokemukset, että minkälainen tuote tämä on ollut. Päällimmäisenä voin nyt sanoa, että on ollut tyytyväinen, että tähän rahaan näin tukeva tuoli, näin toimiva tuoli, niin on oikeinkin hyvää niin hankinta ollut itselle ja se liikuteltavuus on ollut sillä tasolla, mitä on toivonut. En ole tätä hirveän monesti laittanut sille ihan siihen pienimpään nippuun, että yleensä on vaan tuosta ratin nostanut ylös, keräilykaapelit tuolta pistokkeista ja pleikkarista irti ja nakannut ton tohon pystyyn, laskenut ratin tohon eteen ja sen jälkeen sitä on aika nätti nostella siinä kokonaisena pakettina. Mutta se on mukavaa, että sitten joskus kun se tilanne tulee, että tarvitsisi saada tää tuoli vähän pienempään nippuun, niin se on sitten mahdollistaa se. Ja muutenkin tosiaan tukevuudesta jo sanoen, että kyllähän tää ihan hyvä on ollut ajaa, että tässä tämän ratin niin tangon fleksaaminen tai pohja fleksaaminen, pieni fleksi mikä tässä on, niin ei ole haitannut itseään millään muotoa, että se ei tunnu ajaa. Ja muutenkin sitten niin tämä istuinasento, minkä minä tähän saa itselleni nulla remmeillä säädettyä, niin on ollut hyvää ja polkimillekin on silleen se nätti niin polkien niitä. Se mikä niin kankaasta ja siitä on sanottava, että mitään ihan hirveän pitkiä sessioita en ole ajanut, semmoinen 1,5 tuntia ehkä maksimi mitä yhdeltä istumalta on ajanut. Mutta siinä niin ihan selkä on kestänyt ihan mukavasti sen ja sitten ei kauhiana ole edes hiostanutkaan, että vaikka siinähän lämmin välistä vähän ajaessa saattaa tulla. Mutta siinä oikeastaan semmoista perus huomiot, että sitten ehkä niihin negatiivisiin pari semmoista pikkujuttua tässä on. Eli se mikä on, niin tietenkin se säätöjen vähyys, että tässähän et pysty säätämään niin ratiasentoa mitenkään muuten kuin tätä pelkkää kallistusta näin. Ja sitten tosiaan mitä etäisyyssäätöä ratille tai polkimille ei ole, että se on sitten hieman tuurissaan, että miten se minkäkin mittaiselle kuskille tämä tuoli sitten passaa. Toki polkimia saa pikkusen sillä eri paikkoihin laitettua tuolla alustansa kiinni, mutta ei ole semmoista nopeaa säätöä että sitten vaan näillä remmeillä yrittää täsmätä se ajoasento. Sitten on itselle, kun on pitkät käät ja mä tykkään istua tämmöisen aika matalassa asennossa, niin on joskus vähäistä, että saattaa kyynärpäät näihin käsinojiin niin kopsahella. Ei ole semmonen, että siinä melkein sitten vähän pitää sille jotenkin kainalolta tuuletelle ajella, jos
näin käy, mutta semmoinen mahdollisuus siinä on ja semmoinen pieni miinus se on, että sitten siitä toki pääsee, kun ottaa tämmöisen vähän ryhikkäämän asennon, niin sitten ne alkaa nuo käät olla jo niin kaukana, että ei ne edes osu noin. Muuten tosiaan ei oikeastaan mitään niin miinuspuolia, että tuoli on kestänyt lukuun ottamatta. Täällä pikkusen tää lukitusmekanismista on maalit vähäsen lähtenyt kulumaan, mutta ei mitään semmoista, mikä niin käyttöä haittaisi. Ja hyvä jakkara hintasekseesa, että ei siinä, jos haluaa rakentaa semmoisen edullisen niin kuin, ratti- ja polin buildin, niin ei muuta kuin sinne vaan verkkokauppaa hakemaan omaa jakkaraa itselle. Sitten ensi viikolla pääsen pikkusen tätä koeponnistamaan vähän rajummalla setillä, että tulee uusi ratti ja polkimet sieltä, että katsotaan kun newtonit kasvaa, että alkaako sitten tämä peissi tässä liikkuu ja flexaamaan niin paljon, että se haittaa ajoa vai onko se edelleenkin se sama tilanne mitä tämän G29 kanssa, että ei niinkö tää kääntösuunnassa ei sitä flexiä tuu, että se haittaisi. Mutta se leviää sitten ensi viikolla. Mut eiköhän tää video ole tällä kertaa tässä. Palataan sitten tulevien videoiden muodossa ehkä tulevaisuudessa. Ei muuta kuin kiitoksia katsomisesta. Moro moro!